It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful Hei! Eiks me edes tehdä tällaisen jouluspesiaali? Mitä nää nyt on? Tuomas! Mitä v***a? Sun piti pitää tää kokous! Ne pelaa Magickia! Magicin v***u cateringia! Miska! Laita se pois! Millä sä näin saa pelaa? Messing on aika hyvä. Ne, jotka haluu pelata Magic the Gatheringia, eikä tehdä elokuvia, astuu ulos tosta ovesta nyt! No, hyvä, että joku teistä edes jäi tänne. Voidaan kuvata se meidän jouluspesiaali nyt. Oikeastaan. Voisiko mä lainata sun pakkaa? Joo. Hei Valtteri, siirrykö vähän, että mun keksit näkyy? Keksiä.